Kallion terveysasema, hyvää päivää. Kerrotko ensin henkilötunnuksen? Minkälaisesta vaivasta on kysymys? Milloin vaivat alkoivat? Onko sinulla oma lääkäri? Hetkinen, minä tarkistan. Joo, sinun oma lääkäri on Laura Kosonen. Hänelle on seuraava aika 2 viikon kuluttua keskiviikkona 13.4. kello 11.45. Eli tarvitsetteko akuuttiajan? Voit tulla käymään terveydenhoitajan luona. Hän katsoo, onko lääkäristä käynti tarpeen. Okei, eli sinulla on nyt aika terveydenhoitaja Eeva Timoselle tänään kello 13. Timonen ottaa vastaan huoneessa 6. Toinen kerros. Ota mukaan Kela-kortti. Kiitos. Hei hei.